Joo, tässä taas. No, nähtävästi on huomattu, että hallitus oikeasti tekee jotain tietynlaista propagandaa tai pyrkii harhauttamaan sanoilla. On viestintäkouluttaja Katliina Kortesuokin on huomioinut, että tällaisia mielenkiintoisia sanakoukeroita, että tässä niin kuin itse sanoit, että älä kerro ostavasti monta pussia karkia, vaan karkkimäärärahoiden tehty säästö poistettiin, niin kuin suoraan sanotaan. Täällä on niin kuin, se pyrkii valtion kansliasta etsimään näitä, että vähennystä toimintamenoihin aiheuttaa valtioneuvoston yhteisten kehittämishankkeiden toteuttamisen päättymistä sekä toiminta meno mementiin kohdistetusta säästöpäätöksistä. Että tällainen miminen niin kuin hieno, että tämä niin kuin, just sellainen hienoa poliitikkokieltä. Eli tässä niin kuin oikeasti pyritään peittämään niin kuin nämä teot. Eli se niin kuin, puhuu pitkästi ja sanoo mahdollisimman vähän ja pyrkii sillä tavalla hukuttamaan nämä tilanteet, mitä ne sanoo. Eli tämä on aika paksua suoraan sanottua. Tällä peitetään se asia budjettitiedotteessa ja muissa vastaavia. Siinä, että hallitus ottaa velkaa, levittää rahaa, miten katsoo vaalikarjalle, sopiva ei puhu mitään, ja pyrkii suoraan sanottuna peittelemään tämän asian. Eli valehtelemaan. Tämä on muunneltua totuutta tai muuta vasta. No hyvä, että tätä nyt vähän alkaa ihmisetkin julkistaa ja niitä vastaan, mutta ihmiset ei niin kuin näyttävästi kovin paljon tiedä, tai tämä on niin turtuneita, ettei ne tee mitään. Tai no ehkä tarvitaan kunnon valtiontalouden kaatuminen, niin sinne rupeaa katsomaan etupäässä huolestuu. Tai luultavasti siinä vaiheessa, kun oikeasti alkaa huomata, että hei, meillä ei ole rahaa ihan kaikkea, kun alkaa ne hoitajat ja muut vastaavat ja infrahankkeet kärsiä vähän pahemmin. Niin siinä vaiheessa sitä alkaa tulla esiin. Itse me mietin, että eikö valtiontalous tai muuta kaadu, no keskuspankki, Euroopan keskuspankki takulla printtaa kaiken rahan, ettei vahingossakaan arvopapereiden arvot ja muut vahingossakaan pääse tippumaan ja pyrki ostamaan ne pois, ettei kenellekään selviä niiden oikeita hintoja. Kato, kuka niitä muuten haluaa ostaa? Sehän on tällainen. Ja Suomessa valtio niin kuin suurin piirtein niin kuin huijaa ja pettää. Niin kuin tässä vaiheessa se alkaa olla jo oikeasti sitä. Eli ne pyrkii niin kuin sumentamaan tämän kaikkia tekemään vastauksen ihan valehdellisesti. Mä mietin, että mikä niillä poliitikoilla nykyisellä hallituksessa, ne kai, tässä on kai sellainen, en mä tiedä, olisiko tässä jos salaliittoteoria tai muita, jos haluaa hienon tehdä sellaisen, en mä nyt usko näihin, mutta näitä on hieno pohti, että ne oikeasti ajattelee, että no, meidän täytyy koittaa kaikki rahat, mitä me nyt irti saadaan, jätetään seuraavalle hallitukselle se ongelma, kun kumminkin perussuomalaiset voittaa, jos nykyisiin trendeihin on luottamista, tai gallupeihin, ehkä ei. Ja antaa niitten, kaadetaan se niin pahasti, että ne kun joutuu korjaamaan sen, niin kansa vihaa niitä, niin sitten me päästään seuraavalla kerralla taas valtaan ja niin poispäin. Olisiko hieno salaliittoteoria tässä vaiheessa? Vai oikeasti niin kuin nykyiset, niin on pakko se ideologiasta, nämä nykyiset hallituspuolet, niin on pakko pitää kiinni ja pyrkii antamaan ne rahat kaikille muiden mahdollisille. Ja sitten pyritään niin kuin tätä peittämään sopivasti, ettei siinä käy. Mä en oikeasti mieti, että mikähän tässä taustalla on. Ehkä ne itsekin usko, että meidän on pakko nyt koittaa sanoa tällä tavalla sekavasti, ettei kansa suutu liikaa, ettei se huomaa, mitä on tekeillä. Ja pyritään viivyttämään tätä tilannetta, mikä on tulossa, että budjetti on pahasti miinuksella. Meillä ei ole mitään mahdollisuutta edes toimia, kato, jos maailmantalous menee sekaisin tai on menossa taantuma, tai jos, no, geopoliittinen riski puhkeaa Persianlahdella, eli sota. Öljy, 20% öljystä, maailman öljystä katoo tai markkinoilta, niin siinä on melkoinen sotku siinä vaiheessa ja maailmantalous menee suurin piirtein siinä vaiheessa melkoiseen lamaan, riippuen siitä, miten kauan kestää. Jos tulee paha tuho, niin sitten se kestää vähän pidempään. Joo, ja tämä tulee siinä kaiken muiden kauppasotien ja muiden päälle tässä vaiheessa. Ja valtio, luultavasti Suomen vientiteollisuus ottaa hemmetimoisen osuman ja sitten kaikki työllisyysnäkymät, hienot paperit, ne ei täsmää. Joten ei edes puhuta tästä suoraan, mitä on tapahtumassa, koska on paljon helpompi valehdella, puhua tällaista hienoa poliitikkokieltä, jota ei niin kuin suoraan sanottuna ymmärrä siinä, että ja silloin se on helpompi kaunistella se asia ja muita. Ehkä ne ihan oikeasti niin kuin uskoo, että tämä menee läpi. En mä nyt tiedä, uskooko ne oikeasti, että tämä menee läpi. Ne vaan yrittää nyt, kun ne ei keksikään muita. Alkaa käydä. Itse asiassa luulen, että ehkä tässä ollaan vain epätoivoisia. Ne
niillä ei enää ole mitään ratkaisumalla, ja ne ajattelivat, että okei, koitetaan vähän sumuttaa tätä, ehkä ei tämä mene läpi, mutta no, ei mitään muita ei enää keksi. Joten parempi yrittää tätä vielä viimeisinä keinona. Alkaa jo epätoivo näkyä aika rajusti. Mutta kyllä se varmaan siinä hallitus varmaan koko ajan istuu, ellei nyt niin kuin oikeasti käy jotain todella pahasta. Joo, hieno näytös tulossa. Katsotaan, kuinka paljon velkaa ennätetään saada ennen kuin tämä on päättynyt. Tai pahempillaan myydään valtio-omaisuutta. Joo, silloin ei tarvitse ottaa velkaa ja näyttää nätiltä. Joo, paitsi se luultavasti tästä nollakorkojen maailmassa, niin se valtio-omaisuuden myyminen ainoa, joka voi tuottaa edes jotain, niin on, no tuottavia osia myynti on ainoa, koska kuka ostaa niitä hemmetin tuottamattomia osia. Joo, no, kapulakieli muu jatkuu. Koitetaan sumuttaa epätoivoisesti viimeisiä keinoja, koska muuta keinoja ei enää taida olla käytössä. Tässä kaikki. Jatkuu.